kesäisenä päivänä lähdin isän kanssa metsäretkelle. Isä kutsui sitä Aarniometsäksi ja ryhtyi kertomaan minulle tarinaa siitä, miten kaikki alkoi ja mitä metsälle lopulta tapahtui. Ihmisille metsä tarkoitti alun perin kaukaista reunaa tai rajaa. Se oli outo valtakunta, jossa oli omat lait ja säännöt. Metsässä asusti haltioita ja maahisia. Ne pitivät huolta metsän asukkaista. Se oli ensimmäinen metsäretkeni. Koko perheen luontoseikkailu. Metsän tarina. Elokuvateatterissa 28. joulukuuta.